Tiirantien kotistudiota, kiihkeätä iltapäivää jälleen kerran. Uuden aiheen parissa olen ja aika nopealla tämmöisellä päätöksellä tai valinnalla päädyin siltojen juoksuun. Kevät tekee tuloaan, verhot on vaihdettu, teepaita päällä, lumi sulaa, hyvät plussakelit on luvassa nyt pääsiäiseksi, eli tänä vuonna 2023 huhtikuun puolella vasta lumeet sulaa. Tosiaan aiheen pariin, eli siltojen juoksuun. Mikä oli siltojen juoksu? Juoksutapahtuma, joka järjestettiin vuosina 2003-2006. Järjestäjänä oli Keski-Suomen liikunta, tämmöinen järjestö, Keski-Suomen liikunta ry, pitää toimintaa ajatuksena keskisuomalaisten hyvinvoinnin tukemisen ja liikunnan ja urheilun avulla. Ja tosiaan tämä on Keski-Suomen liikunta perustettu 1993 ja tämä on liikunnallinen aluejärjestö. Ja toiminta-alueena koko Keski-Suomen maakunta ja jäsenyhdistykset on pääasiallisesti keskisuomalaisia urheilu- ja liikuntaseuroja. Tavoitteena on liikuntapalveluja tarjoavien paikallisten tahojen elinvoimaisuus ja osaaminen sekä niiden valmius vastata liikkuvan ihmisen muuttuviin tarpeisiin. Keski-Suomen liikunta tosiaan tämmöinen järjestö, joka otti järjestettäväkseen 2003 ekan kerran tämmöisen siltojuoksun nimisen tapahtuman. Nettisivuilta löytyy täältä heidän arkistosta aika paljon materiaalia. Sieltä katoin ihan muutamia olennaisimpia tietoja. Toimintakertomuksessa 2003 lukee, että Harjun urheilijoiden kanssa yhdessä kehitettiin tämmöinen siltojen juoksuliikuntatapahtuma, joka oli juoksukilpailu ja sitten siihen liittyy tämmöinen sporttitivoli. Tuolla Lutakossa oli se startti silloin. Siinä oli tivolissa jotakin mahdollisuus päästä kokeilemaan jotakin eri jalkapallo, sulkapallo, frisbee, pallonheitto, tämmöisiä. Tavoitteena oli 300 osallistujaa, mutta se oli 89 sillä kertaa. Kesällä järjestettiin ilmeisesti, olisiko heinäkuulla ollut, niin helteet verotti ja sitten lomakausi. Tämä sporttitivoli ei myöskään kovin hyvin osallistunut, ettei siihen saatu oikein tämmöisiä matkailuyrittäjiä esittelemään toimintaa. Ainoastaan joku kanoottimelonta oli sillä kertaa. Ja sitten tässä on tarkemmin, että se kiertetään rantaraittia. Tuohon Jyväsjärven ympärille tosiaan tämmöinen pyörätie valmistui suunnilleen niihin aikoihin. Muutamia ehkä lisäjuttuja vielä tuli tuonne Kuokkalan puolelle sitten vähän sen jälkeenkin, mutta käytännössä tuon Jyväsjärven pääsee kiertämään oikeastaan reunoja pitkin niin pyörätiellä nykyään. Siinä tosiaan tämä Finlandia-maraton tällä reitillä järjestetään. Mutta silloin oli se lähtö sieltä Lutakosta, eli lähemmänä keskustaa. Ja sitten tässä ne sanotaan, ensi vuonna oli ajatus tarkoituksena niin 2005 sitten vähän myöhemmin järjestetään, eli syyskuussa, ja sitten se lähtöalue siirtyy tuonne Viherlandia. Viherlandia on tämmöinen puutarha, Keski-Suomessa tunnettu, myy paljon puutarhatuotteita, on sitten niin kuin ruokapaikka myös, niin sinne siirtyi se lähtö. Ja reitti noin 13 kilometriä oli ekan kerran ja myös toisen kerran. 2003 Ari Surkka 46.10 ajalla voitti. Käydään tässä läpi sitten vähän myöhempiä tuloksia. Ja täällä lukee, että siellä nyt kuntosarja hölkkökisä tarkoitus olla, ja tulevaisuudessa haluamme profiloitua enemmän kuntoilu kuin kilpailutapahtumaksi. Näemme myös, että tapahtuman kasvumahdollisuudet ovat huikeat. Kunto kautta terveysliikunta on tulevaisuutta ja liikunnan terveysvaikutukset ovat kiistattomat, joten yksityiset ihmiset ja yritykset ovat valmiit panostamaan siihen entistä enemmän. Pitkän tähtäimen tavoitteena on, että siltojen juoksusta muodostuu merkittävä jokavuotinen kaikille avoin keskisuomalainen liikuntatapahtuma.
Tämä oli siis tosiaan 2014 tuosta toimintakertomuksesta tapahtumasta. Ja itse osallistuin siihen 2005 vuonna, mutta katsotaan vielä toiset tekstit. 2005 vuonna, se oli 18.9. silloin, ja silloin oli jo 200 osallistujaa lauantai-iltapäivänä, ja lähtö oli tosiaan 2004 jo siinä Viherlandian siinä edessä. Löysin Tommi Lahtosen YouTube-kanavan, ja siellä tosiaan bongasin itseni keltainen paita juoksemassa. Laitan vaikka tähän videota ja Tommi Lahtosen sen kokonaisvideon sitten linkkinä tähän näin. Ja oli runsaasti osallistujia ja sitten tässä markkinoitiin juoksijalehdessä, Suuri-Jyväskylä-lehdessä ja vähän laajemmin. Harjoituspäiväkirjasta löysin tullut tietoa, että olin laittanut tänne, että se olisi Viherlandia hölkkä, mutta Sildonjuoksu oli nimeltään 13 km 42.37 sija 2. Kulki hyvin, vedin porukkaa, Kero ohitti lopussa, harmitti. Muistan vieläkin, Herrasen Jaakon kanssa vedettiin aika pitkään vuorovedon. Jaakkokin oli sen ehkä aktiivisempi jopa mitä minä. Kero Jaakko ei tosiaan vetänyt metriäkään ennen kuin sitten reilu kilometri ennen maalia meni ohi ja jätätti. Ja se tosiaan harmitti silloin, kun ei osallistunut tähän matkavauhdin ylläpitoon. Ja Keski-Suomalainenkin kirjoitti jutun, Siltojen juoksun taso yllätti voittaja Keron. Paikalliseksi kilpailuksi yllättävän kovaa tasoinen. Hehkotti 32-vuotias Jaakko Kero lauantaina Jyväskylässä voitettuaan uuden ilmeen saaneen Siltojen juoksun. Aika oli 42.17 ja mulla oli 42.37 ja 20 sekuntia jäin. Ja Vaikosken Jaakko Herran oli sitten kolmas. Siltojen juoksu oli Kerolle uusi tuttavuus, vaikka hän on asunut Jyväskylässä jo 4 vuotta. Mies edustaa Turun urheiluliittoa, mutta on monen muun urheilijan tavoin löytänyt opiskelupaikan Jyväskylästä. Hän on valmistunut leipurikondiittoriksi ja opiskelee parhaillaan restonomiksi. Porukkaa kilpailussa oli yllättävän paljon. Sitä en tosin tiedä, miksi kilpailun nimi on Siltojen juoksu. Se voisi olla ihan yhtä hyvin Järvien juoksu, pohti Kero, jolla on kaapissaan maratonin SM-kullat 2002-2003 ja hopea tältä vuodelta, eli 2004 vuodelta. Tässä sitten on tähän Keski-Suomalaisen juttuun haastateltu Petri Lehtoranta, joka on Keski-Suomen liikunnan aluejohtaja. Ja siinä lukee, että siltojuoksu alkoi ja päättyi Viherlandiasta, maalissa tarvittiin ruusut. Ja Lehtoranta piti kilpailun siirtämistä satamasta Viherlandian erinomaisena ratkaisuna. Oli loistava idea tuoda juoksu Viherlandian palveluiden äärelle. Ja sitten 200 osallistujaa ja oli ja siltojen juoksua markkinoitiin koko perheen yhteisenä hyvän olon liikuntatapahtumana, minkä vuoksi Viherlaaksokin avattiin. Se oli joku tämmöinen, en tiedä, lasten leikkipaikka mahdollisesti. Ja sitten täällä oli firmoista edustajia ja firmojen tosiaan niin osallistui. Ja Katja Sillanpää voitti naisten sarjan 51.37 ajalla. Tämä siis lehtileike tapahtumasta. 2005 vuonna Erik Haas voitti ajalla 47.04. Jouni Siltaportti Korpi Kuurikan ryhdistä 47.30. Jyrki Ruohomäki kolmas. Tuloksista löytyy myös tätä Keski-Suomen liikunnan näistä tiedotteista. 2006 vuonna olin pyörällä siellä paikalla ja kuvasin videota. Mikael Päridalle voitti, Mikko Tyni kolmas, sitten oli Marko Partanen kolmas. Siitä tein videoja, on aikaisemmin jo YouTubeen laittanut, mutta sitten nämä yhdistyy, eli tämä aikaisempi video ja nyt sitten tästä tämä puhe tästä Viherlandia-tapahtumasta. Se, minkä takia tämä on ihan mielenkiintoinen tapahtuma, niin on se, että tästä sitten käynnistyi se Finlandia-maratonin uudelleen järjestäminen. Tapahtumaahan järjestettiin
pitkään 70-luvulta lähtien JKU:n tätä sivuilta löytyy tämmöinen tilastokohta. Tänne on arkistoitu tuloksia ja näitä reittikarttoja muun muassa Finlandia maratonilta. Sitä järjestettiin vuonna 1978, siitä alkaen vuoteen 1994 alkaen. Ilmeisesti se vähän hiipui se touhu ja 1994 oli sitten siltä erää viimeinen maratoni. Ja sitten uudelleen lämmittely voidaan ajatella, niin oli tämä siltojen juoksu 2003-2006 ja 2007 vuodesta alkaen sitten Finlandia maratoni on taas uudelleen järjestetty. Ja löytyy tulokset tuota Finlandia maratonin nettisivuilta 2007 vuodesta alkaen. Ja tosiaan siinä vaiheessa tuli tuo JKU mukaan järjestelyorganisaatioon, eli se JKU ja Keski-Suomen liikunta järjestää yhdessä Finlandia maratonia, joka on ollut Suomen suurimpia pitemmän aikaa maratonareitten, puolimaratonareitten ja kympin juoksijoiden osalta. Ja silleen niin kuin parisen tuhatta tietääkseni on ollut osallistuja, on ollut sitten koululaisia muun muassa tässä niin kuin viime vuosina, jotka sitä osallistujamäärää myös nostaa. Mutta tosiaan Finlandia maratonia edeltäjä oli tämä siltojen juoksu tapahtuma. Sitä Keski-Suomen liikunnan toimesta tätä Finlandia maratonia on aika paljon tutkittu, opinnäytetöitä, tämmöisiä on tehty. Se on palvelu opiskelijoita, mutta myös tätä tapahtumaa järjestelijätahoa sen osalta, että Finlandia maratonista on osattu tehdä hyvä tapahtuma, hyvää palautetta saanut ja näin poispäin. Että huomioidaan erilaiset tekijät, aina tietysti kilpaurheilijat, eli parhaat voisi vielä paremmin palkita. Semmoinen puute Finlandia maratonissa vielä on. Reitti on ihan nopea, tosiaan Jyväsjärveä kiertää nykyään 4 kertaa. Ei me ihan lutakon kautta, niin saadaan sitten se 4 kierrosta ja maratoni siihen. Mutta tosiaan on opinnäytetöitä ja tämmöisiä tehty tästä siltojen juoksusta ja sitten myöhemmästä tästä Finlandia maratonista. Juoksufoorumilla aikoinaan käytiin paljon keskustelua siltojen juoksusta. Harri Paanonen täällä ainakin paljon on kirjoitellut. Silloin sitten tosiaan Finlandia maratonia uudelleen lämmiteltiin ja varmaan tämä kaikki tämmöinen niin sanottu pöhinä sen tapahtuman taustalla vaikutti siihen, että heti oli sitten se 200-300 juoksia 2005 ainakin. Ja täällä juoksufoorumista löytyy keskustelua. Keski-Suomen liikunnan sivulla ei enää ole siltojen juoksusta semmoista omaa nettisivua, mutta tosiaan tätä arkistosta löytyy näitä tämmöisiä konistin raportteja vai Keski-Suomen liikunnan näitä vuosikertomuksia, niin sinne hyvin on kyllä dokumentoitu tätä tapahtumaa, mutta ajattelin, että teen tämmöisen oman videon tosiaan siltojen juoksusta Finlandia maratonin edeltäjästä, niin tulee ainakin itselle vähän palauteltua mieliin, että miten se meni. Oma valmentaja Anterokaan ei enää hirveästi muistunut, että tämmöinen siltojen juoksu tapahtuma oli. Muisti sitten kuitenkin, kun vähän puhuin, tuloksia en ole löytänyt niin kuin kokonaisuudessaan sen tarkemmin. Ja netistä muutenkin, niin googlettamalla hyvin vähän löytyy niitä tuloslistoja. Että katsotaan, jos löydän, niin laitan tähän loppuun sitten eri vuosilta. Mutta Keski-Suomen liikuntasivulta, siellä näitä olennaisimpia tietoja olen tosiaan tässä lukenut. Ja tämmöinen pohjustus ehkä joskus jossain vaiheessa Finlandia maratonista tekemään niin vähän pidempään juttuun. 4 kertaa siellä tosiaan on täyden maratonin juossu, joka kerta on ollut SM-kisa kyseessä. Värisuora mulla on, eli kulta, hopea ja pronssi. Ja sitten oli 8. sija, niin sitten viimeisimpänä 2021, kun se oli niin ja tämmöisiä niin taustatuksia Finlandia maratonia. Taitaa taas ensi vuonna ollakin SM-maratoni taas Jyväskylässä, että eiköhän sitä kohta pääse taas tuohon rantarantikierrokselle juoksemaan. Jos tykkäsit videosta, niin laita peukkua tai mainitse kaverille, niin muutkin löytää. Kanavaa voi myös tilata, jos käyt vaan katsomassa niitä videoita eikä tilaa, niin
laita tilaus, niin saat sähköpostiin aina automaattisesti tiedon sitä, kun uusi video ilmestyy. Morjesta! Starttipistooli naksahti, se oli suutari. Ruuti on märkää, niin minä lähetän. Lähettäjän ruuti on märkää, ei päästä liikkeelle. Valmiit. Nyt! Hyvää matkaa. Tammelan tähtireportteri Viherlandia Jyväskylä. Kolmen kärki on saatu maaliin siltojen juoksussa. Tässä tulee neljäs. Ja vieläkään ei tule Eemeli edustajaa. Kärki veti pikkusen päälle 42, eli reilusti kovempaa kuin viime vuonna. Milloin saadaan ensimmäinen Eemeli maaliin ja kuka se on? Noin 10 juoksia on tullut maaliin. Kaukaa lähestyy taas yksi. Onko se Keem? Ei sekään ole Keem. Seuraavakaan ei näytä tutulta.